Meillä on aika paljon muutosajureita, jotka vaikuttavat myös PK-yrityksiin tällä hetkellä. Tietysti on hyvä tunnistaa, että muutos on sinällään ollut jatkuvaa koko ajan, mutta ehkä vähän kiihtyvää. Muutokseen liittyy useita ajureita, jotka monet on aika globaaleja. Esimerkiksi se paljon puhuttu digitalisaatio näkyy joka toimialalla. Se vaikuttaa sitten siihen tapaan tehdä asioita ja tapaan luoda liiketoimintaa. Ehkä keskeistä ymmärtää muutoksessa on se, että pitäisi aina ymmärtää, että mitä tarvetta asiakkaalle ollaan ratkaisemassa. Se on paljon pysyvämpää. Ja sitten se tapa teknologioiden tai liiketoimintamallien kautta, niin se voi muuttua ja muuttuukin. Ja sitten kun sitä muutosta lähdetään tekemään, niin sitä voidaan tehdä kokeiluilla tai sitten sitä voidaan tehdä projekteilla, mutta tärkeää on se visio ja mitä me ollaan tavoittelemassa. Ja sitten osallistaa ne ihmiset siihen muutokseen mukaan ja kommunikoida aktiivisesti organisaatiossa. Eli se on sitten tosi paljon sen muutoksen johtamista toimivalta johdolta ja ihmisiltä, jotka siihen muutokseen osallistuu.